Morjesta, morjesta. Tähän eletään tällä hetkellä joulukuun puolen välin tuntumaa ja päätettiin lähteä pilikkikauden avaushommiin. Ihan ensimmäistä kertaa tälle talvelle pilikille lähettiin siis. Ja tällä kertaa on tämmönen tuttu lampi kyseessä. Ja tämmönen kohtuullisen iso kirkasvetinen lampi. Ja tämä on sama lampi, mistä Joni saa sen suurahvene viime kesänä. Niin voitte käydä sitä vielä sen jakson kahtomassa, jos ei itsessään paikka ole. Siinä mielessä vielä tuttu ja katsokkaahan minkä näköinen kala sieltä tuli. Itessään tosiaan kirkas vesi on kyseessä. Tällä hetkellä sää on tämmönen pikkunen lumisade tässä ja ei onneksi tuule. Semmonen kuutisen astetta pakkasta. Ihan mukava pilikki ilma siis kyseessä. Lähdetään tämmöisellä aika varovaisella tekniikalla pilikkimään tällä hetkellä, että ei hirveästi tehdä alakku reikkiä, ettei liikkaa kaloja häiritä tässä ja hiljalle edettä ja katsottaa miten se ahti tänään meille kallaa antaa, niin pysykkäähän mukana reissussa. No niin, eli talven ensimmäinen pilikkireissu tosiaan ja joulukuulle asti piti outella jäätä täällä Kainuussakin ennen kuin pilikille pääsi. Nythän näyttäisi olevan ainakin semmoinen 15 senttiä, että ihan turvallista liikkuja. Tultiin tähän kohtaan, missä viime talvena tuli ihan hyvin ahveni, semmoisia 400 grammasia oli isommat, niin kokeillaan tästä ainakin aluksi, että miten käypi. Kokeiltiin silloin viime talvena vähän tuolta muualtakin, vaan sieltä oli ihan typö tyhjiä, niin luotetaan tosiaan aluksi tähän kohtaan, niin katsotaan miten tilanne sitten alkaa etenemään. Tässä tosiaan aloittelen tällä hetkellä tämmöisellä ihan pystypilikillä, tuommoinen lyhyt pystypilikki ja siinä on päässä sitten tuommoinen hoppäävärinen morri. Tuossa on suurin piirtein varmaan 2-3 kertaa tuon pystypilikin pituinen tuo tapsin pituus, että ihan kohtuun reilu on siinä ajatuksessa, että huono syönti on, niin sen takia vähän pitempi on. Normaalisti se välttää semmonen 1-2, semmonen aika perussääntö, millä on ihan hyvä lähteä liikkeelle, että 1-2 kertaa tuo pystypilikin mittainen olisi tuo. Aika tyypillisesti tulee käytettyä kyllä nykyään noita liukupilikkejä. Niissä on kyllä kätevä säillä sitten sitä tapsin pituutta. Niin paljon helpompaa siinä mielessä, niin ei tarvitse solomuja sitten. Taktiikkahan se tähän päivään on tosiaan semmonen, että ei hirveästi lähdetä reikkeä jyrskyttelemään, että saattaa kala olla sen verran arka tämmöisessä veessä. Kirkas vesi kyseessä ja ei hirveästi vettäkään. Tässä on varmaan alla semmoista 1-2 metriä näillä kohdilla, missä pilikittään tällä hetkellä. Niin suhteellisen matalla on kyllä. Tarkoituksella jätetään sohjutkin vielä ottamatta pois, niin yritetään varmaan päälle pelata. Saapi nää, pitääkö jossain siirto ihan puhtaasti morrihommi, että se alkaa siltä näyttää. Ettei ruppa syömään. Joo, nyt tuli ihan himpun verran tähän syvemmälle vette. Pikkusen lähempänä keskikohta. Nyt on semmonen
avainta, että tässä sitä ei ole kyllä mitään muuta kuin sohjeet pinnalla, että ei ainakaan valoa pääse menemään tuosta läpi. Sieltä. Tää on ensimmäinen abborre. Koko ei ole mitään päätä huimaa, vaan semmonen suurin piirtein 100 grammaa. Vaan tästä se on hyvä lähteä liikkeelle kuitenkin. Tuo on pikkunen kala päästä tähän kaveri takaisin. Hei, tuo kalaki. Nyt on kyllä niin pikkunen, että sen verran nätisti kiinni, että tavallaan laitetaan kyllä takaisin. Laitetaan jatkaamaan kasvuhommi. Hei, nyt on kalaki. Semmonen 100 grammaa. Haluaako Tomi ottaa ahvenni? Ei ota ahvenni. Eikö me, että kehtoako tätä ottaa vai laittaako takaisin? Eihän me ole haittaa tuommoista. Semmonen. Ei ollut iso tämä kaveri, mutta katsotaan, jospa siinä olisi vielä isompi tulossa. Eikö se tunnu yleensä tämän vuoden aikaa sitä, että kala ei itse hirveästi liiku, että pitää itsellä ehtisi kalaa? Kyllä, se on aika paskia. Hei, nyt on kala, Tomi. Nyt on kala. Hyvä kokoinen kala. Onko hauki vai ahven, niin sitä en sano. Kato, hyvä ahven tuli. Tämä äkki 300 grammaa ahven. Ei muuta kuin tulee tähän matkaan. Joo, nyt ollaan lähdetty pikkuhiljaa laajentamaan tätä pilikkialuetta. Alkuperäinen suunnitelma oli semmoinen, että vähän tehdään reikki, mutta ei tuossa oikeastaan ei ollut kuulumman mitään. Joni sai jotenkin kaloja tuossa oikeastaan yhdeltä reijältä, mutta siinäkin oli ihme hiljasta. Pikkuhiljaa kokeiltiin tuossa rantakohteja, mistä oikeastaan jos miettii, että kesällä ollaan kalastettu niitä samoja kohteita ollaan yrittänyt mennä ja nyt ruvetaan sitten pikkuhiljaa kuitenkin laajentamaan, vaikka suunnitelma olikin vähän erilainen, niin ruvetaan pikkusen isompaa aluetta kahtelemaan. Edelleen tällä hetkellä on tuo pystypiliikki tuossa ja on se morri, että oikeastaan kun ei hirveästi kuulunut mitään, niin en ole lähtenyt sen takia vaihtamaan, että
Jos ottaa yksittäiseen nykyään tulisi, niin voisi periaatteessa vaihtaa siihen morriin, mutta en ainakaan vielä ole vaihtanut. Tällä hetkellä alkaa olla aika lähellä päivä kirkkaimmillaan, taitaa olla semmonen lähellä 11 jo kello. Täälläkin, tää nyt onkin sieltä. Se on semmonen pikkusen alta 100 grammaa. Päästetään tämä kaveri takaisin kasvamaan. No niin, se päivä alkaa käytymään pimmeätä koheen. Se kello on suurin piirtein 2 tuntumaa. Hyvin lyhkäinen päivä on tähän aikaan vuodesta. Ja mitä tänä päivänä havaittiin, niin kala vaikuttelee aika passiivisella päällä. Mutta kuitenkin tuossa pilikkireikkien alla niitä sen verran kuitenkin tuntui pyöriskelevä, että kyllä se jonkinnäköinen syöntikin siinä oli. Ja Jonihan onnistui ihan kohtuukomin ja ahvenen saama. Olisiko ollut semmoinen lähellä 300 grammaa. Ihan komia ja kirkasvetinen ahve oli kyseessä komiassa raitapaijoissa. Eikä siinä. Tässä vielä syöpästä ja tämä oli tosiaan ensimmäinen pilikkireissu tälle vuotta. Niin tästä saatti oikein komiasti kausipulokasto käyntiin. Ja nämäkin hommat aloitettua tälle talvelle. Niin tästä lähdettä jatkamaan ja katsotaan, mitä tänä talvena onnistuttaa sitten saamaan saaliksi, että tuleeko isoa kallaa ja minkälaista. Niin se jääpi vielä nähtäväksi, mutta pysykkähän mukana seuraavassa jaksossakin, niin katsotaan, mitä sitten keksittää. Se on moro!